Joo. Akku tuossa loppu puhelimesta, niin jäi vähän lyhyväseksi tuo, ei tuo video, mutta mä huomasin, että mullahan jäi vielä tämmönen laatikko unboxaa, mutta niin katsotaas mitä täällä on. Mä siitä teipin löin poikki, että on vähän sen mukavempi. Täällä on PCI-väyläinen äänikortti, joka on vähän kokenut kovia nuo väylät. Mutta enpä mä noilla CD-mööpeliväylillä teekään mitään. Jaa. Oi. Tämä on Pentium. Siellä on ihan rossukin sisällä tuolla. Täältä on joku low-end malli, kun onkohan tää 266 MHz. Kyisköhän tuo. Tuo numerosarja oikeassa kulmassa. Jos mä sen saisin. Noni. No jos jotakin joku saa kiksejä siitä. Sittenpä täällä on toinenkin Pentium. Intel Pentium 3, voi jumalauta. Tämä menee Pentium 2-koneeseen. Tämä näin, kuinka nopea Pena 3 tää on. 133/600-256. Eli tää on joko... Olisiko tää 600 MHz? Se olisi kyllä vitun kova vehe. Vehe jos olisi. Sitten täällä on vielä yksi, missä on kaikista isoin siili. Pentium 2. Onkohan tää 333 MHz? Oli tämä. Tuommoinen vähän isompi jäähy. Ja. Jos se nyt näkyy siitä, niin... Hyvä niin. Mutta joo. Vanhoja rossuja, mutta... Hyviä kuitenkin. Heittää tuon Pena 2 siilen tuohon Pena 3. Sehän rupeaa perhana vääntämään. Vääntämään, joo. Mutta siinäpä se olisi. Nyt olisi kaikki taas unboxattu vähäksi.